Kaikki valmista tämän päivän ensimmäiseen starttiin. Siitä lähdetään liikenteeseen. Mikko Hyyti ja Paalu paikalla ja sieltä lähtee heti Kasperi Kunnas ottaa tuon kakkospaikan haltuunsa. Ja Kimi Räikkönen, siinä kauan mennyt kun 3 kaveria on jo ohitettu, on itse asiassa ensimmäisen mutkan jälkeen 4. Kiminhan tuolta mukavasti erottaa hieman erilaisesta Ferrari-henkisestä ajoasusta ja autossa numero 7, siis kauden 2007 maailmanmestari oli siellä ensimmäisen kerran, sitten jo vähän kolisee. Ja keltainen lippu on tämän johdosta myöskin ylhäällä ja sitten kolisee vähän lisää. Siellä on Räikkösen poika ottamassa lehdistöstä pienten revanssia. Sanotaanko vaikka näin. Sieltä tullaan Mikko Hyytiästäkin ohi. Näin on ensimmäisen täyden kierroksen jälkeen Kimi Räikkönen tässä startissa toisena. 7. ruudusta 2, kuten sanoin, hyvää lämmittelyä spaata varten, sanoisin. Kasperi Kunnas kärjessä, Kimi Räikkönen toisena. Nyt on muuten Kunnaksen pojalla pikkasen lämpimämmät paikat, voi kertoa. Tuomaristossa tällä kertaa ei todellakaan ole Mika Salo. Ja vielä pystyy Kasperi Kunnas Kimi siellä takana pitämään, mutta nyt voin kertoa, että on aika lähellä. On aika lähellä ja se on kontaktilaji tämä. Mun hipasusta ei lasketa, niinhän se meni. Ja pääasia, että kaikilla on mukavaa. Näin, sieltä tulee Kimi Räikkönen sitten ohi ja huutelee vähän perään sinne jotain vielä varmuuden vuoksi, että terveisiä. Kasperi Kunnas siinä toisena ja aika tiukka letka siinä tulee perässä. Räikkönen, Kunnas, Hyyti ja 3 kärki, Arttu Toivonen 4, Tuomas Sarkimies 5, Anna von Hertzen 6, Kai Kunnas edelleen hyvissä tarkkailuasemissa 7. Siinä oli vähän semmoista tekemisen meininkiä, täytyy sanoa, oli suhteellisen räväkkä lähtö tähän kilpailupäivään. Ja pientä kontaktiakin siinä toki oli, mutta tuomariston tornista tulee tietoa, että no further action. Kaikki valmista tämän päivän ensimmäiseen starttiin. Siitä lähdetään liikenteeseen. Mikko Hyyti ja Paalu paikalla ja sieltä lähtee heti Kasperi Kunnas ottaa tuon kakkospaikan haltuunsa. Ja Kimi Räikkönen, siinä kauan mennyt kun 3 kaveria on jo ohitettu, on itse asiassa ensimmäisen mutkan jälkeen 4. Kiminhan tuolta mukavasti erottaa hieman erilaisesta Ferrari-henkisestä ajoasusta ja autossa numero 7, siis kauden 2007 maailmanmestari oli siellä ensimmäisen kerran, sitten jo vähän kolisee. Ja keltainen lippu on tämän johdosta myöskin ylhäällä ja sitten kolisee vähän lisää. Siellä on Räikkösen poika ottamassa lehdistöstä pienten revanssia. Sanotaanko vaikka näin. Sieltä tullaan Mikko Hyytiästäkin ohi. Näin on ensimmäisen täyden kierroksen jälkeen Kimi Räikkönen tässä startissa toisena. 7. ruudusta 2, kuten sanoin, hyvää lämmittelyä spaata varten, sanoisin. Kasperi Kunnas kärjessä, Kimi Räikkönen toisena. Nyt on muuten Kunnaksen pojalla pikkasen lämpimämmät paikat, voi kertoa. Tuomaristossa tällä kertaa ei todellakaan ole Mika Salo. Ja vielä pystyy Kasperi Kunnas Kimi siellä takana pitämään, mutta nyt voin kertoa, että on aika lähellä. On aika lähellä ja se on kontaktilaji tämä. Mun hipasusta ei lasketa, niinhän se meni. Ja pääasia, että kaikilla on mukavaa. Näin, sieltä tulee Kimi Räikkönen sitten ohi ja huutelee vähän perään sinne jotain vielä varmuuden vuoksi, että terveisiä. Kasperi Kunnas siinä toisena ja aika tiukka letka siinä tulee perässä. Räikkönen, Kunnas, Hyyti ja 3 kärki, Arttu Toivonen 4, Tuomas Sarkimies 5, Anna von Hertzen 6, Kai Kunnas edelleen hyvissä tarkkailuasemissa 7.
Siinä oli vähän semmoista tekemisen meininkiä, täytyy sanoa. Oli suhteellisen räväkkä lähtö tähän kilpailupäivään. Ja pientä kontaktiakin siinä toki oli, mutta tuomariston tornista tulee tieto, että no further action.